Automaattisen kaput! Ouu, siellä on jotain pyörivää. Toihan me halutaan ihan selkeästi. Mä teen kyllä kaikkeen, että mä saisin ton. Checkpoint! Gravity generator. Generating gravity. How attractive. Ah, nää vitsit. Nyt mä vasta tajusin tuon. Gravity generator. Noni, opetellaan sitä puhumaan. Tää painovoimageneraattori, se vetää puoleensa. Joo. Elikkä meidän pitäis päästä sen luokse ja tantantaa, luukku. Ja mitä ne luukulle tehdään? Ne voidaan vetää tällä meidän härvelillä auki. Päästäänkö sen hyppäämällä perhana? Pitäisikö meidän tää siirtää tähän? Joink! Pitäisikö ton päältä hyppäämään? Yritä! Noi! Yes! Pääsi! Ja se minkä takia mä en tullut noita tikkata pitkin, niin se johtui se, että tässä on nää laatikot tiellä. Niin aivan! Ja niitä isoja laatikoita ei edes voi kuljettaa ympärissä, jos ei ole toi kevyt painovoima päällä. Aha, mut siitä semmonen saadaankin. Gravity control... Oh, right! Elikkä, vasen shifti. Meillä on kevyt painovoima. Joink! Voidaan hyppellä näistä... Tai kevyellä painovoima, mikä on aika nice. Ja... Näitä me tuu... Niin, tässä tuleekin esille tää, että on näitä voimakenttiä, niin kun esimerkiksi tässä on tommonen sininen. Toi sininen tahtoo sanoa sitä, että siitä pääsee itse läpi, mutta blokit ei mee. No. Ja tossakin on vastaavanlainen, eli sinnekään ei mennä. Mutta mitä me sitten tehdään? En tiedä. Mennäänkö vaikka tosta nyt, kun me ollaan kevyessä painovoimassa, niin kipeällään tonne. Ja toi kyllä niin huutaa mun nimeä. Joink! Ja pääsisikö hyppäämään, onnistuisiko kerralla ja katoppaa, menihän se. Mut mä muistelen, että täällä oli... Au. Ja tosiaan liian kovissa tiputuksessa on lämää, ja toi lämämittari on muuten tuolla oikeassa alanurkassa. Ja se toki... Tää ukkeli parantuu toki itsestään, mutta... Siinä on aina sit se, että aina kun ottaa lämää, niin no tokihan yllättäen toi mittari lähtee heilumaan alaspäin ja siinä kestää jokunen sekunti sen viimeisen lämänoton jälkeen ennen kuin se alkaa keräämään takaisin. Elikkä ihan hirveästi ei pidä ottaa patan. Ja punaiset kentät, niistä ei pääse läpi, mutta niiden läpi voi kuljettaa näitä lodjuja. Tää tulee olennaiseksi aika paljon tuossa myöhemmässä vaiheessa. Peliä pentelemättä, mun tarviin ton muuten. Niin. Tällä viisii. Ois tossa varmaan tuolla laitteen päältäkin voinut hyppää, mutta... Okay. Niin. Niin hetken, me tarvitaan toi... Tonne. Et ei, nää putset on aika pitkälti jo tosiaan tätä tasoa tässä pelissä, että... Tai ainakin nää alkuvaiheessa. Kyllä myöhemmässä vaiheessa tulee ehkä vähän haastavampia. Eikö niin, me korjattiin se automaattisen kaput äsken. Sweet! Mä en tiedä, miksi mulla soi toi biisi päässä. Että mä en tiedä, mistäköhän pelistä toi on. Elikkä, meidän pitäisi ilmeisesti päästä tonne ylöspäin, ja se tapahtuu tän avulla, et joink. Vähän lasketaan painovoimaa, niin voidaan tätä siirrellä. Laitetaan tohon kohtaan kaiket. Mä luulen, että toi on joku vinkki toi härpeli tossa. Joink. Otan toi vielä talteen. Hyvihän tää... Hei! Tuolla on pyörivää sälää. Au. Elikkä... Tai siis pyörivää sälää, tai sitä bonussälää. Pitäähän se nyt kerätä. Joink! Uff! Noin, ja hyvihän tänne päästiin. Collectibles. Ja tosiaan, pudotuslämältä voi välttyä ihan tolle, että vetää vaan ton... tän kevyen painovoiman päälle, eli tän nukkumattitila, että kaikki on sinistä. Ja... Joink! Lähetään uudestaan. Tänne päin. Joink! Ah, mä en saa vietyä sitä mukanani. No! Ah, paskatvitsit.com. Siis tää kaveri oikeesti kertoo paskempia vitsejä kuin minä. Ja se sanoi jo aika paljon. Eli, siis luonnollisestikaan tohon kipinään ei sit saa koskea.
Kurdur. Ja yritetään välttää sitä kipinää, eli hypätään tuohon laatikon päälle. Ja sinänsä kiva, että laatikko ei johda sähköä, vaikka se näyttääkin aika metalliselta. What the heck is that? Yeehaw! We're back in business! It seems like a solid structure of some kind. I think we hit pay dirt. I need to call Maximilian. Teleburken! Max, we found something. I'm patching you into the feed. Are you seeing this? Yeah, let me just... Whoa, John! I'd say you and your team just saved your jobs. In fact, take the rest of the day off. In the meantime, seal the area, okay? I'm sending a specialist crew to check it out. Jei! Elikkä, näköjään pullaan avaruusmainarin duunipaikka on seivattu. Huut, huut! Viskipullo vetää avaruudessa siellä. Hupasaa. Aren't you at all curious about that thing? Come on, let's just take a peek. No can do. Maximilian ordered it sealed. Oh, he doesn't have to know. I'd know. We're doing this by the book. Anyway, who knows what's in there? By the book. John, you can be such a square sometimes. Whoa! I'm getting some weird little bam crap! I just lost all power! No! Skylar, do you copy? Come in, over. Pullo ei saatettu messiin. Olen pettynyt. Warning. Unauthorized vessel approaching. Missiles incoming. What the? This is Big Daddy 427 hailing all Skyrig frequencies. Mayday, mayday, mayday. Ja... Damn this rock. Hiljaa. Oikeesti, kuunnelkaa tätä musiikkia. Mä nyt pidän tässä ihan tässä pienen pausin. Kuunnelkaa tätä. Niinku... Tää on niinku... Mun musiikkimaku on niinku aivan täydessä sitä niinku... Sivuambienttia, elektronista ja mitä ikinä... Aivan jäätävän hyvää matskua. Tän pelin soundtrack on kyllä niin timanttia, että huppuu. Joink! Ota toi mukaan. Et sillä voi olla jotain käyttöä. Mä en muista, mutta otan silti mukaan. Okei, ihan hyvä, että pidin tässä pienen pausin. Toi olisi sattuu, kun toi olisi tullut päähän tuo toi... ...systeemi. Haa, pääsenkö mä tosta hyppäämään? Pääsen! Joink! No, tonne varmaan pitäisi mennä, mutta mä tein tosiaan pikaisen tutkinnan. No kappas. Siinähän se olikin toi... ...keräiltävä tästä... alueesta. Saanko mä... No okei, okay, täällä on näitä laatikot ihan tää... Well, fuck! No ehkä mä en tarvi näitä laatikoita, sit mennään vaan ihan pokkana eteenpäin. Näin. Nähähähä! Mut mä en oikeesti voi niinku mainostaa tarpeeksi tää pelin soundtrackia. Ai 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 ai! Tulihan sit semmonen saakeli ratakisko päähän, että ei se niinku hyvältä näyttänyt taas. Ja noita robotteja, mitkä rupee räyhämään, niitä voi ottaa tällä kiinni ja sitten ne toisella hirnapilla paiskoo tota noihin seiniin. Et ne ottaa aina sit jonkun verran lämää, mutta ei mitenkään ihan mielettömiä määriä. Mene paskaksi. Noin. Just niinku... juuri näytin, niin siihen malliin. Joink! Ja siis hito toi synätikuttelu tossa, että niin on... Jos tota... korvaorgasmeista voi puhua, niin tän pelin soundtrack on aika pitkälti sitä. Toisaalta miten tää kertoo minusta ihmisenä? Pelottava ajatus. Hei! Mut tietäkää, että mikä tää on? Se ei oo Blast Door, vaikka noin siellä lukeekin, se on vaan toi, mihin mä osoitan tuolla mun... valojuovalla, mutta... Tää on Health Station, ja seuratkaapa tota helamittaria tossa alhaalla. No niin, elikkä näitä keräämällä niin... saa lisää helaa. Hämmentävää. Hetken.
Uh-oh, niillä on pysyt noin kaljupäisiä. Onko ne... Onks ne uusnatseja? I'm gonna have to kindly ask y'all to leave. This asteroid is now the property of Wild Boys. Eat laser, Tuggerhead. Joo. Wild Boys. Ah. Oh, this ain't good. Joo, näin on mitään hirveä fiksuja tää väki ja mä en pääs tosta alakautta muutakaan kulkemaan, koska siinä on toi punainen voimakenttä, sitä on sininenkin vielä, että, mutta punainen on kuitenkin suurempi ongelma, koska mä, sen läpihän mä en pääse kulkemaan. Mutta tota, poink, eiku niin, duh, just kun mä puhuin näissä voimakentissä, niin aivan näitä laatikoita ei voi kuljettaa sinisen läpi. Mutta tässä huomataan, mitä laatikolla voi tehdä, näillä voi blokkaa noita kaverten ammuksia. Ja eikä siinä vielä kaikki. Bonk! Näissä on myöskin se jännä homma, että painaa tosta ton kevyen painovoiman päälle ja sitten vaan vapautetaan tämän systeemin. Se ei toiminut ollenkaan. Onko se tähän mennessä toiminut? Onko se tehnyt jotain muutoksia tähän peliin sää? Push! No niin joo, ehkä ne pitää jonkun verran antaa vauhtia, mutta yleisesti ottaen toi on ollut silleen, että se on ihan sama, millä nopeudella noi laatikot törmää noihin vihuihin, niin ne on tuupertunut aina sit sillä. Ei näköjään sitten. Joo, ja Rosardi aina tuupertuu pikkusen, kun tota laatikot osuu. Sori. Ja ennen kuin kukaan huomauttaa, niin tosiaan näiltä ei jää mitään kerättävää, että se on ihan sama, miten paljon mä näitä vihuja lahtaan, mutta niiltä ei jää silleen oikeastikaan mitään kerättävää, että no worries. Ja sit alkaa pelin puzzle-osuus, elikkä mä nyt demoitan vielä, että hush. Elikkä tosiaan näistä sinisistä systeemeistä niin tipahtaa läpi, mutta kaikki eloton niin jää aina niihin sitten tolleen notkumaan tai ei pääse läpi. Et se toimii niinku esimerkiksi näillä laatikolla niinku lattiana tossa, mutta mä voin tehdä tämän asian sille, että mä näitä laatikoiden kanssa niinku pikkuhiljaa näperän niitten näitä toiselle puolelle pomppaan tonne yli, mutta toisaalta mä oon hyvin laiska yksilö, niin mä vaan teen näin. Ja poink! Ja voi hyvä tavata mun korvat nauttia tästä soundtrackista. Siis lää! Mä tiedän, mä oon hyvin erikoinen yksilö. Poink! Oh, nyt meni vähän puihin. Poink. Joink. Ei! Perhana. No ei se mitään, tässä ei tullut suurta vahinkoa, että vielä tää peli ei tee semmosia reiluja, että tappais tai mitään tämmöttis. Joink. Mä annan tuohon vielä yksi välivaihe. Noin. Ja siis kyllä, tämän pelin soundtrack on hyvin kasarihenkinen. Mut se ehkä johtuu siitä, että itsehän olen syntynyt kasarilla. Mulla saattaa olla joku tämmönen jännä perversio. Poik... Hei! Tuolla on muuten jotain pyörivää tuo nurkassa. Gasp! Kerättävää! Bonusmatskuu! No jaa, oisit varmaan päässyt jo suoraltaan, mutta... Mennään näin. Ja... Sit jos tästä yrittää tonne loikkaa, niin jaa. Jaa, tätä mä en muistanutkaan. Näköjään Rosardin pää on Super Mario laatuu kova, eikä sillä pääsee esseestä läpi. Hämmästyttävää. Otan tosta sen turvaväline, koska muistin. Hähää! No! No katoppa! Ei tiedolla eikä taidolla, mut puhtaas tuurella. No perse. Joo, ja jos mä yhtäkkiä vaikutan olevan hiljaa, niin se johtuisi, että mä tasan jammaan näitä biisejä, mut... Joo. Mä tosiaan olin siinä kuvitellut, että tuolla oli jotain jemmakamaa tuolla... tuolla toisessa, vasemmassa reunassa, mut eipä siellä ollutkaan sitten. Eikä ole näköjään täälläkään, niin... Mitä me tässä enempää aikaa käytetään? No perhana. Push! Sen verran mun pitää sanoa, että on tällä Rosardilla oli joku nappi, missä se ihan löi. Mikähän se oli? FS on fikkari, roit. R ei tee mitään, T ei tee mitään, Q. No niin, Q, tää. Elikkä noita kavereita voi käydä tempasemassa turpaan tällä isolla taskulampulla, mutta mä en näe, että se olisi mitenkään hirveän hyvä idea. Ja
siihen kuitenkin pitää aina päästä sen verran lähelle. No niin, nyt se briefaa sen sitten, Samperi.